oli Kiovan lähellä ja nämä kaikki asemat, mitä tähän on niin kuin kaivettu, että ne on venäläisten tekemiä. Ja tuossa just vähän aikaa sitten pojat kertoi, että silloin kun oli poistumassa, niin 3 shahedia iski tälle alueelle ja noin 20 metrin päähän heidän autosta yksi niin kuin shahedi putosi ja onneksi kukaan ei loukkaantunut, mutta silti se tilanne oli todella vaarallinen. Ja täällä me nyt sitten ollaan. Taivas aika pilvinen, ihanteellinen ilma testata, koska se näkyvyys vihollisen droneilla on rajoitettua tämän niin kuin pilvipeitteen takia. Ja saadaan suht rauhassa toivottavasti olla ja puhelimet tietysti on pois päältä. Tänään on tarkoituksena sitten katsoa yksi todella hyvä ukrainalaisvalmistaja, joka tekee tällä hetkellä yhteistyötä suomalaisen yhteistyökumppaninsa kanssa ja esittelee sitten omia droneja niiden mahdollisuuksia, mitä kaikkea niillä pystyy tekemään. Ja 3 nuorta poikaa sitten niitä meille esittelee. Ja käydäänpäs tuossa vähän poteroita katsomassa, mitä venäläiset on tänne kaivannut. Minä menen tuonne kävelemään. Joo. Täällä on ryssät kompan. On täällä vähän. Ei saatana, vittu! Joo, ei me päässeet aina. Vittu löin pään tähän. Joo. Vittu ne on tommosia saatanan kääpiöitä, perkele. Niin ne on, se loppuu siihen. Okei. Se on mennyt. Mutta on niinku hyvä. Pidetään pää matalana sitten. Tällä oppii vittu, että ei nosta sitä vitun päätänsä. Ja oli näin lähellä jo tässäkin. Joo. Kyllä ne vissiin monta ryssää kuoli. Joo, niitähän tapettiin tänne. Sitten ne jätti aika paljon sitten jälkeensä erilaisia räjähteitä ja miinoja ja muuta paskaa. Onko nämä tarkistettu? Onko mahdollista heillä löytää? Ei saatana, vittu! Tää on perkele paha. Nyt saattaa vielä löytyä jostakin räjähteitä. Joo, varmasti löytyy. Joo, eli nyt mennään sitten näitä droneja testaamaan. Kyllä vittu nyt on nuppi turvoksissa, kun 3 kertaa löin pääni noihin vitu kepukoihin. Niin. Joo, seuraavaksi sitten mennään tohon juoksuhautaan. Joo. Ja drone lentää meidän yläpuolelta. Me vähän niinku saa sitä tuntumaan, että miten vittumaista se on olla juoksuhaudassa, kun tommonen toosa tulee kohti. Niin. Ja sitten hei, jos joku ihmettelee missä on mun parta ja viikset, niin oli Lapin sota-elokuvan kuvauksissa. Sain siitä ihan oikein aika hyvän sivuroolinkin, niin siellä oli vaatimuksena, että parta ja viikset lähtee. En ollut ainoa, jolta lähti kaikki karvat naamasta. Nyt sitten tämmönen luukki. Näytän kuulemma vähän nuoremmalta. Tytöt tykkää. Niin kun oletaan vaan niinku sotilas ja sit tulee tommonen, niin siinä maukka pelkäämässä. Joo, ottaa nyt perusti. Hymy perseeseen, ei nyt ei hymyillä.
hyytyykö tuommoinen tulee jonaatin kanssa päällä. Tässä saa sitä tuntumaan, miltä se tuntuu. Ja yllättävän hiljainen toi on kuitenkin, On. että mitä mä oon kuullut, niin ton kokoisia droneja. No se on hirviä, kun muutaman kilon hanut kyyvissä ja täällä montussa ollaan. Tästä korkeudessa, jos yleensä niin räjähdetään vähän korkeammalta, niin ei ole mitään. Mitä hyötyä tästä juoksuhaudasta, kun tulee semmoset 3000 kuulaa tulee kohti ja pelkäämään tää montu. joo. Tätä mä oon Oli toi miettinyt, että aikamoinen kokemus kyllä tämäkin, että tätä mä oon ite miettinyt, että kuinka vittumasta se on olla. Kato, kun ennen nämä oli niin hyviä, kun ei ollut tuommoisia vehkeitä, niin kyllä nyt saatana ollaan vaarassa. joo, kyllä se ennenhän niin suojasi aika kivasti Kyllä. sirpaleilta ja luodeilta ja näin, kun sä oot juoksuhaudassa siinä. Joten ennen vanhaa, kun siis tämä taktiikkahan on muuttunut ihan täysin siitä, mitä se on ollut aikaisemmin. Eli tämä 22 vuoden jälkeen niin ihan eri systeemit, että nyt pitää olla semmoinen hyvä ja terve lapio, Fiskarsa niitä tekee Suomessa ja sitten semmoinen peite, mistä se lämpösäätely ei pääse läpitse, että lämpödrone ei näe sua. Niin ne on niin kuin sanotaan tärkeimmät välineet täällä, että ei tarvi välttämättä kaivaa mitään tämmöisiä syviä asemia ja ei mitään semmoista, että joku hyökkäsi tuossa noin avorivissä, niin tuolta tulisi niin kuin talvisodan aikana, kato. Ну, потому что если оператор этого дрона или даже семерки какой-то тебя поймал, то на семерке он должен догнать, а вот эта штука где-нибудь над тобой просто. И мы проверяли, мы вот там дальше на поле подрывали 5 или 6 этих бомб, ставили бронежилеты 4 класс, каски, ДСП кучу, прошивает бронежилеты. То есть это если этот дрон тебя заставил, то все, можешь молиться сразу всем богам. Se on niin kuin, tämä tuote aika ylivoimainen, koska kun puhutaan tämmöisestä tavallisesta FPV-dronesta, 7-tuumaisesta pienestä, niin se niin kuin juoksee aina, tai jos sotilas juoksee, niin sillä saa 1 tai ehkä 2 sitten tuhottua, mutta tällä tuotteella ja tällä panoksella suomalaisvalmisteisella, mikä tuossa dronessa on, niin saadaan helvetin paljon isompi poppoa ja kun niitä testattiin, niin se menee kypärästä läpi, menee sotilaiden näistä taisteluliiveistä läpi, onko se niinku 4. luokka, а через 5 наверное тоже прошьет все равно. А мы можем опуститься не 20 метров дать, а сделать 15 метров. Да, и тогда он или Площадь вольфрам будет использовать, меньше, да, насыщенность. плотность на метр квадратный будет больше. И у этого шарика получается 2 километра в секунду стартовая скорость. 2 километра в секунду, а мы летим 20 метров вниз. Я понимаю, что он потеряет какую-то часть энергии. Se on, kun но- lähtönopeus on yli 2000 metriä sekunnissa ja se niin kuin tietää sitä, että jos niin kuin luodilla ampuu, niin tuloaukko on snadi, mutta sitten se ulostulo tai sisämenoaukko on pieni, mutta sitten ulostulo on iso, niin tässä on toisinpäin, että se
repi heti osuessaan semmoisen aikamoisen röörin. Ja se menee niin kuin käytännössä kaikista liiveistä, mitä sotilaalle nyt on käytössä, kaikista kypäristä menee läpi. Ja se mikä on myös hyvä, että usein venäläiset kun ne näkee droneen, niin ne niin kuin syöksyy maahan hakemaan turvaa, niin tässä tapauksessa on vaan huono asia, kun tulee vaan enempi reikiä kuin se, että se jäisi seisomaan. Eli on hyvä tuote ja tosi kiva kuulla, että sitä käytetään. Joo, ja voisi sitten sanoa vertauksen vuoksi, että kiväärin lähtönopeus on tuommoinen 700-800 metriä ja tässä puhutaan 2000 metristä, niin siinä on valtava ero. On. Ja toki sehän menettää, ettei se kovin pitkälle lennä se boltsi, Niin. mutta ei sen tarvikaan, kun se on tarvikaan. 20-15 metriä, niin se olisi niin kuin siinä. Mutta kuinka Joo, eli tässä on sitten näitä Shaheedin osia, mitä me ollaan saatu kerätty. Siinä on akkuja ja tässä on osa polttoainejärjestelmää, suodatin. Tästä mä en tiedä, mutta mikä Shaheedin osa se on. Eli täällähän niitä sitten kaiken näköisiä sirpaleita ja muita lojuupi. Niin kerätään talteen näitä. Voitte sitten webstore.sumpi.fi nettikaupasta ostaa. Tässä on kanssa tämmösiä. Ja jos olet käsistäsi kätevä ja aiot rakentaa tämmöisen Shaheedin nollasta, niin nyt tiedät mistä näitä varaosia saa. Eli paappavaa tilaten ja se on semmoinen hyvä projekti. Näistä voidaan sitten aloittaa. Nämä on hyviä osia. Niin pääsee hyvin alkuun. Ja sitten voi sanoa, että tuli ihan ryssille kalliiksi niin ampua tämmönen mänty vain nuriin. Joo. Mänty meni paskaksi. Rahaa paloo jo. Rahaa palo vitusti ja sitten se sirpaleet, niin tässä myös niinku katsottiin. Joo, siitä löytyy taas polttoaine. Joo. Да, 20 минут. Нормально? А будет там кто из... Eli tää on se sirpaleen lentorata. Чудово, дякую. Тоді досить. Клас, подякую. Tästä näin ja sit osu puuhun. Tässä on vielä. Ja Kimmoke sitten lensi. Tähän tää on se niinku 4. puu ja tähän se sitten jäi. Eli ei ole ulostuloaukkoa ollenkaan. Joo, ja